Kauan sitten muinaista Kreikan valtakuntaa hallitsivat voimalliset jumalat ja mahtavat sankarit. Ja suurin kaikista sankareista oli Herkules. Mutta mikä on todellisen sankarin mitta? Siitä kertoo tarina. Kuunnelkaa nyt Sehän vääntää tästä ihan jonkun tragedian. Relaa vähän, kundi. Me jatketaan tästä, kulta. Antaa palaa, tytöt. Me ollaan muusat, taiteiden jumalattaret ja sankareiden julistajat. Sellaisten kuin Herkules. Niin, sä meinaat herkkupoikaa. Sen kanssa mä voisin vaikka... Tämä story alkoi oikeastaan jo ennen Herkulesta, jo aikakausia sitten. Kun maailma syntyi tää, se oli paikka tuhoava. Nuo titanit kuin jättiläiset täällä juoksivat. Se oli karseeta. Ne sotki vaan ja uhosivat. Ja tuli vuoret maata pyyhkivät ne lavalla. Anna mennä! Kun Zeus apuun käy, ne saivat salamaa. Ja näin riskiroistot vankilaan. Ne jäivät ihan yksin konnat selättää. Se jätkä luokkaan aakas näin jo jää. Ja maailma luotiin niin. Yeah, baby! On Zeus tää nyt voittamaton. Ja vaikka ehkä mahdotonta, totta gospel on. Ja Olympoksen rauha tää, se maahan jäänyt on. Ja vaikka ehkä mahdotonta, totta gospel on. Herkules. Rauhoitu, kulta.